Tultiin sitten tähän sikamiehen talolle. Tänne näin. Vene ei oo enää rannassa. Mikä juttu? Siis toi moottorivene. Vai kerrotaan tää nyt tähän. Tähän näin. Ai niin, tätä ei voi räjäyttää siis, kun mä oon vielä ohjaintilassa. Oho, mitä helvettiä? Jos yhden ainoa ostoskassin kun räjäyttää, niin koko satsuma heilahtaa noin pahasti. Hei Jeesus. Miten ihmeessä tommonen voi olla yleensä mahdollista? Olipa aika köykäinen hiase, mut ollaan heilahti. Nyt täytyy käydä kusella. On melkoinen kusi hätä, noin tänne vaan. Tässä onkin hyvä paikka kuseskella, kun täällä ei ole ketään muita. Tähän vaan. Noin, nyt on käyty kustulla. Täällä voi sit yöpyä täällä näin. Tämmöstä, että nyt vois oikeastaan nukkua täällä. Hetkinen, mikos? Sehän oli niin, että minä jäin sitä miettiä, että mihin se on jäänyt se. Tää näin tää. Että onko se jäänyt sitten, en minä ainakaan nähnyt sitä palasinta siellä vai? Koska täälläkin on ainoastaan nämä renkaat. Ja ne on ihan niin kuin olikin tilattu. Kletari teetti nuo renkaat valmiiksi niin kuin oli sovittu asiat. Sitä minä jäin vaan miettimään, että mihin se on joutunut nyt se taskulamppu, kun sitä ei kyllä näy. Mä en niinku missä. Hetkonen, tää ei kyllä salluis vaan järven tämä. Laita taas käsijarru päälle, niin se ei sitä pääse tekee. No niin, nyt sitten. Kävään nukkumassa. Jaha. Täällä on tästä vesisaletta ollut sillä aikaa, kun minä nukuin. Nyt se meni ohi. Pilviä ei kyllä näe missään. Nyt paistaa ihan aurinko. Nopeasti meni pilvet ohi. Ei hitto, noin hyttyset riivaa niin riivatusti, että nyt on kyllä pakko tota ohvia tosta ottaa. Hitto, kun tuo ovi meinaa hyökätä. Tästä vaan kaikki ohvit iholle. Mitäs sä turhia säästelemäänkään sitä. Niinhän se on, että koko tämmönen pullollinen vaan. Tossahan toi sopii olla. Niin no joo, tää tosiaan liittyy tää talo, joka tässä on palaneena, niin siihen semmoiseen urbaanilegendaan, tai sanotaan maaseutulegendaan, jonka se Silkkakin kertoo, että kun sikamiehen isä voitti sikamiehen
uhkapelissä niin sikamies kilos isänsä niin paljon, että sen talo palo sitten maan tasalle. Ja se oli nukkumassa muistaakseni se sikamiehen isä, kun se talo syttyi palaamaan. Aikamoissa touhua kyllä. Ja nyt tässä on sit vaan nää rauniot jäljellä. No nyt on noita paskakärpäsiä riesana. Minä tällään vaikka ihan... Hypätään tällään munasilteen järven tästä kapeilta laituilta näin. Ja kyllä, olen selvinpäin. Tässä kohtaa on tää vesi kyllä yllättäen vilposta. En kyllä tiedä mistä johtuu, että... Kyllä aurinko paistaa, mutta ei se tätä vettä. Vedessä voi muutenkin vilvoitella itsensä näin hellepäivisi. On vähän vanha laituri vissi oltava, kun se on osin veren alla tosta nokasta. Onni. Nyt on uitu munasilla järvessä ja sitten täällä vaatteet päälle. Nyt on vaatteet päällä ja nyt on tiistai sitten. Jos palata tonne Peräjärvelle ja katsoa, että olisiko ne tullut ne Peräjärven nuorisoporukka pelaa sinne sitä futista. Ne ei meinaa aina siellä välttämättä ole. Mä oon se itekin huomannut. Mut mennäs katsomaan. Ai niin, tässä on tää... Joku hetkonen nyt tää... Mä aina unohan tonne, että tää on oletuksena nollalla, kun tää sammuttaa. Mä sitä ikinä varmaan opi. No... Harjoittelujen kautta voittoon sanotaan. Mä vähän luulen, että sillä... Sekin se kuolintapaus silloin aikanaan siinä juolanpenakyissä liittyi juuri siihen, kun se juolanpena hai pimeässä paljon näin niillä lyhyillä valoilla, mitä se käyttää. Lyhyillä ajovaloilla, ei näin paljonkaan. Niin siinä helpolla oli ajaa tieltä ulos ja kyllähän siinä oli alkoholillakin vähän osuutta asiassa. Nyt sitten näkee, että onko ne täällä pelaamassa futista? Ei sen takia saa 86. Voihan tästäkin vähän oikasta. Ei ainakaan näy ketä, että ne... Niin on, ei ole siihen vielä tullut. Ja silloin tosiaan, kun minä kävin täällä tekemässä se yhden päivitysvideon jutun, niin ne oli silloin vasta 4 jälkeen tähän ilmaan tullut. Niin tälle kentälle siis kokoontuu Peräjärven nuorisoporukka näköjään pelaamaan futista. Tää Peräjärven nuorimmat asukkaat. Niitä ei nyt tässä
näy. Ja sit myöhemmin kyllä palaa. Käydä siinä nyt tässä luppojalla niin kattelemassa vähän, onko tuolla, on tuolla hautuumalla mitään semmosia, että olisi tullut mitään uutta ja erityistä. Täällä näin. Hetkonen, mites nää... Mites täällä on näitä... Joku olisko se siinä, että... Nyt en kyllä osaa selittää, että miten nää on tähän jäänyt, kun... Mähän otin käyttöön se alkuperäisen, joka on ihan tää... No vain jäänyt siitä, joka liittyy siihen... Minä pelasin Mortatiassa yhdessä vaiheessa. Joo, mut kohta hautumalle. No niin, ennen kuin käydään tuossa hautumalla, niin tehdään sillä, että syö eka tosta noin sillimakkaraa. Sillimakkaraa, jota ei rillata. Miten se meni? Täällä näin. Täällähän nää on. Katotaas ensin tästä näin. Joo, tässä oli tää huttunen vieno. Siinä on Sirpa Kyllinen. Pensavieri Arvo on siinä. No niin, ja sitten tässä on toi Anu Saukko. Mutta toi kuolinpäivä siinä on vähän kyllä outo. 15.6.94. Täällä sitten on kans Saukko-sukuniminen henkilö, mieshenkilö, Persaukko, mutta olis tää Persaukko sitten to Anu Saukon puoliso, siis aviomies. No ainakin haulattu viereen ja, mut kuolinpäivä 15.6.94. Ja se kuolin... Päivässä on täsmälleen sama kuin tässä. 15.6.94, eli nämä on samana päivänä kuollut ilmeisesti tapaturmassa. Mietin vaan, että missään mahdollisessa... Ei kun... Niin joo, nyt minä tiedänkin. Sehän oli semmonen ihan hirveä auto-onnettomuus, missä ne yöllä törmäs rekkaa vasta ja... Siis siinä oli kyvissä tää Anu Saukko ja Persaukko ja molemmat törmäs rekkaa vasta ja... Molemmat kuoli sit välittömästi, kun ajoi henkilöautoa. Ja henkilöautosta tuli ihan lunastus. Henkilöauto meni ihan lunastukseen. Mut hetkinen, tuolla on sitten uusi hautakivi tullut tonne. Mennään sitä vähän kattoo. Kukas ihme tänne nyt sitten on tullut kuopatuks? Tai joutunut kuopatuks? Emeli K. Ramppi. Siis ei Emeli Kramppi, vaan Emeli K. Ramppi. Siihen on näköjään syntynyt...
Se nyt pieni moka, kun minä olen laittanut tuota nimeä, kun tuossa on jäänyt toinen sulkumerkki tuohon. Kyllä. Missä muualla? Sitten täällä on tää testaajien muistolle omistettu merkki. In memory of testers. Ja täällä on sit Jani Kujansuu aka status tossa. Ja se on kyllä pakko niin kun sanoa, että tää Jani Kujansuu, niin se muistuttaa tässä pelissä aika kovastikin esikuvansa. Esimerkiksi tuon tupakan polton osalta ja noin muutenkin. Ja tuo Jani Kujansuu tosiaan tuo Kyläjani ääninäyttelijä. On siinä kyllä aika paljon noitten testaajien nimiä tuossa baasissa. Tuosta minä en ole ihan varma toi. Tuossa on ainakin että NPH, mutta tässä ei missä ainakaan sitä NPH95 mainittu, että onkohan se sitten eri jollain toisella nimimerkillä vai salanimellä. En kyllä tiedä. Mut sen kyllä tiedä, että se Petteri on kans niitä beta-testaajia. Siis se, joka on se Svoboran kuski. Tämmössä. Nyt ollaan täällä käyty ja alkaa tulla ilta hämärä. Tästä voisi ihan tästä ryypätä tätä. En tiedä keneltä jäänyt, mutta jäänyt kuin jäänyt. Tästä. Nyt on ainakin jano-ongelma ratkaistu. Yksi savuke jäljellä enää. Jaha, siellä näyttäis nyt jotain. Jotain oleva, joo. Hetkonen, toi on kyllä näyttää ihan. Toi on se kävelevä tyyppi. Kävelijaukko. Tässä oma kiitokseni hämäyksestä. Samalla myös oma tulkintani siitä, miten jotakuta kusetetaan.